kaikki semmoset mongomangot semmoset. Kuka se oli se joka bännäs? Oliko se Strange? Dr. Strange. Tai kenet se bännäs? No Rennan Silva, eilenkö se sanoi mongo? No. Mitä tämä Exopitti sanoi? Miksi sanoi, että rules are there for everyone? Joo. Oliko se lentämässä? Laula. Hengenä meni punaisella. Siinä tuli kick, stop, ok. Sanoiko se mitä? No niin. Mitähän tää on laittanut, että...